Morjesta. Tänään voitaisiin katsoa, miten tehdään tämmönen lisälehti, lippa, härveli, viritys. Esimerkiksi tämmöisen purpotin päälle tai jonkun muun niin kuin raskaammin painotetun sädin päälle. Eli tässä nyt voi käyttää minkä muotoista lippaa. Esimerkiksi Saviskerin Megadebusheista jää isoja lippoja ylimääräiseksi. Eli mitä siihen tarvitaan? Sopiva pätkä millistä, mieluummin ehkä 1,5 tai 2 millistä rosterilankaa. Pätkä kutistesukkaa, leikari, pari uistinrengasta ja yksi järeempi uistinrengas. Eli lähdetään sille liikkeelle, että pistetään toi lippa noihin uistinrenkaisiin ja tuohon leikariin. Valittua vähän pieni uistinrenkaat. Ei, kyllä se tonne meni. Sitten tämmönen järkevän kokoinen leikari. Ei tarvitse olla tosiaan mikään iso. Että kunhan se vaan niinku, se ei mitään muuta tosiaan kuin pyörittää ton. Tai ottaa vastaan ton lipan aiheuttavat pyörimiset. Ja tässä tosiaan voi käyttää ihan tämmöisen pellin palallahan nyt voi vaikka koittaa koputella kupiksi ihan itse mistä vaan. Että tässä tapauksessa tehtiin nyt tällaisella. Näin. Ja sitten tämmöiset pyöreäkäriset pihit tuossa. Heillä on kätsä väännellä tätä lankaa. Eli tehdään ensiksi paikka tolle lipalle. Eli otetaan tuolta pätkä. Noin. Väännetään ensiksi noin päin. Ja sitten täyskierros tuossa. Oho. Noi. Ja sitten taas tolta noin. Ei tullut niin kaunis tästä tapauksesta kuin tuosta joskus hipistellystä. Sillä ei liene mitään merkitystä. Ei se auki sitä tiedä. No, tähän jäi aika reilun mittainen tämä. Mutta ajatushan on se, että laitetaan toi yksi uistirengas tonne. Tähän voisi tehdä ihan semmoisen silmukankin, mutta mä halusin tehdä siitä, että tulee vähän sirompi kuitenkin tosta, kuin siitä, että ruvetaan pyörittämään tommonen silmukka. Tässä versiossa, mikä mulla on, niin siellä ei ole uistirengasta tolta. Eli periaatteessa se on vaihdettavissa, mutta sitten siihen ei saa uutta kutistesukkaa kovin helposti pujotettua päälle. Tai ellei pujota tarpeeksi isoa kutistesukkaa täältä silmukan puolelta. Sitten täräytetään tuohon kutistesukka. Otetaan itse asiassa toisella tongella vähän lyhkäisemmäksi tätä lenkuraa täältä näin. Näin. Sitten täräytetään tuo kutistesukka tonne. Kutistesukka on ehkä sen takia oleellinen siellä, että jää yksi väli vähemmäksi, mihinkä siima pääsee niin kuin menemään. Saakin polttaa. Näin. Saakeli. Pitäisi vaan tajuta, että se on kuuma. No niin, sitten kopsataan täältä vähän ja mittaa. Tässä tapauksessa tämä on nyt semmoisen about 8 senttiä. Ja sitten kun otetaan tosta kiinni. Näin. Ja pyöräytetään. Ei pyöräytä ristiin silmukkaa siitä semmoista. Vaan pyöräytetään tätä. Tulipas ruma taas. Niin. Näin. No niin. Ja sitten sama on suurin piirtein samanmoinen matka tonne alapäähän. Tässä näin paksussa langassa, tämäkin on 2 millistä, niin kannattaa kylmästi vaan pyöräyttää toista lankaa eikä yrittääkään pyöräyttää niin kuin
sillä niin kuin näin. Tossa on kierroksia sen verran, että varmasti yksikään kotimainen kala ei sitä vedä suoraksi. Nythän meillä on siinä lenksu. Sitten voidaan vielä puristaa tuolta lenksun päätä enemmän littaan tänne. Ja sitten otetaan tuo iso uistirengas tuolta. Ja täräytetään se tuosta tonne noin. Näin. Nythän meillä on siinä valmis ja valmis lisälehti tai lisälippa. Ja sitten se vaan pyöräytetään tänne. Tässä tapauksessa nyt 50 senttisen purpotin niskaa. Näin. Niin. Täällä se lippa tuo vähän lisää näkyvyyttä, tuottelee vetopisteen tuossa. Ja kun se on tehty tarpeeksi jämerästä langasta, niin se ei pitäisi mihinkään pettääkään. Mutta ja sitten kun on tämmöinen Willow-mallinen lehti, niin tässä on paljon vähemmän vastusta kuin tämmöisessä Colorado-mallisessa lehdessä. Mutta tää pitää paljon enemmän mekkalaa kuin tämä. Mutta ei muuta kuin askartelemaan. Hyvä homma meinaa noihin hitaisiin vetohommiin. Esimerkiksi raskaasti painotetun sädin päälle, esimerkiksi 40 eeli tai iso purpotti, niin että minkälaisen välkkeen tää tekee sinne. Ei muuta kuin tuunaamisiin.